Moro. Nyt maistellaan tämmöstä tuotetta. Laitilan oivas kumppa. Karpaloversio. Tämmönen näin. Ne mutskumpat on testannut aika näitä päiviä. Se normaali vihreä tölkkinen ja sitten se kuiva musta tölkkinen punainen mansikkaversio ja nyt sitten tämmönen oli ilmaantunut kauppoihin. En tiedä kyllä miten kauan ollut jo, mutta en ole ainakaan aiemmin nähnyt. Elikkä tämmönen mietokuohuviinin tapainen juoma. Verrattavissa vähän niinku siideriin, veikkaisin. Ja näin. Joten nautimme sen ihan kuoharilasista. Ja tuon näköistähän se on. Kuohuu kivasti. Valmistettu samppan ja hiivalla, näin sanotaan tässä. Joo. Siinä on semmoinen kuohuviinimäinen happamus kyllä, ihan selvästi. Vähän semmoinen hiivainenkin. Ja löytyy semmoista raikasta karpaloisuutta. Ja kohtalaista makkeutta. On varmaan muuten tämän kesän viimeinen testi, jonka kuvaan näin pihalla. Nyt kun kerran niin saapi rauhassa kuvata. Vielä sen verran hyvä ilma on, että pystyy näin olemaan. Viikon päästä ei varmaan enää. Mutta ihan hyvän makusta tämä on. Kohtalaisen raikas ja semmonen viinimäisen hapahko, kupliva ja karpaloinen. Kyllä minä antaisin tälle sanottaan peräti 8+/10 tälle tuotteelle. Joo. Näihin kuviin ja tunnelmiin se on moro.